Moikka moi vaan kaikille, se on Mikki Maukma täällä näin ja tervetuloa katsomaan jälleen kerran täältä videota. Tässä videossa ei painita, koska mulla ei painikaveria ole, mutta tehdään nyt kaikkea muuta, mitä täällä nyt keksitäänkään. Tässä on näitä kaiken maailman romppeita ja näitä, niin eiköhän me niillä esimerkiksi jotakin keksitä. Tässä kohtaa tein kuperkeikkoja sekä takaperin kuperkeikkoja. Allikaattoriliike on hyvä lämmittely, jossa harjoitellaan kontrolloimaan jalkoja ja käsiä ja samalla myöskin ketteryyttä. Tässä sitten vaikka korilla kävelyä. Eli nyt maahan ja ukemit. Ja tässä samalla mä siis näytän, miten kaadutaan oikein. Elikkä siis ukemi on tapa, miten kaadutaan oikein. Mun ääni vähän äänestyy, täällä on niin huono akustiikka, mutta elikkä tavallaan kaadutaan oikein, niin lähdetään täältä, tää on siis samalla takaperin ukemi. Kädet tänne ja tästä tavallaan ei missään nimessä oteta käsillä vastaan, vaan ne kädet vaan pysäyttää sen liikkeen. Uudestaan. Hidastetusti. Näin. Sitten sivuttaa ukemi. Lähdetään heijaamaan kädellä ja jalalla. Sivulla. Ei taaskaan oteta kädellä vastaan, vaan se käsi vaan pysäyttää sen liikkeen. Sama toisinpäin. Sitten kova ukemi on suoraan eteenpäin. Eli hypätään kädet nyrkkiin. Vartalo ei ota maahan. Jää sinne käsien ja varpaiden väliin. Kroppa jäykkänä. Näinkään. Sitten perus ukemi on täältä pienennetään ja tullaan tällä alas. Ei taaskaan oteta kädellä vastaan, vaan jalka ja käsi pysäyttää sen liikkeen. Tässä Brasilian-jutsussa, jos tulee vaikka tämmönen esimerkiksi alasvientitilanne tosta välillä alas ja sitten jalkoja osataan siitä äkkiä väliin, niin saadaan aika hyvin ne siitä sitten väliin. Tää alasvienti, jos se joku täällä potkaisee näin. Ja siitä sitten, eli jos tässä jutsussa, jos tulee tilanne, että lennät alas, niin eihän se nyt jää sinne tällainen suoraan makaamaan, vaan sä nostat jalat, puolustat jalalla. Näin. Siinä on ukemit. Elikkä sitten tehdään vaikka tämmönen sarja, missä otetaan vaikka 20 vatsalihasta. Elikkä tässä istumaan nousua normaalisti siis. Näin. Sitten vasta 20 vatsaa tänne. Täällä
näyttelynä sellaista liikettä, mitä kaverivatsat, missä otetaan mennä selälle, toinen seisoo ja otetaan toisen vilikosta kiinni, nostetaan jalan ylös ja käytetään tuolla. Niin 20, kun mulla tää ei kaveria on, niin mä tämmösen painosäkin laitan vielä tästä kiinni. Ja sitten tehdään vaikka 15. Eli ylös ja käytetään jalat tuolla suoraan. Lonkkaa rupes ottamaan. Niitä on näitä vaurioita on tääkin pohjakippeä. Edestä treenistä. Säkki pois. Näin. Vähän ei siis hyvä ole nyrkkeilyssä ollenkaan, kun siis en ole nyrkkeily ollenkaan. Muuta kuin ihan satunnaisesti jotain, mutta en siis ole harrastanut mitenkään. Lyön nyt vähän aikaa säkkiä. Yksi tuttu opetti, pitäisi tehdä sillä, että lähdettäisiin täältä potkaseen, mutta otettaisiin vauhtia tällä vaan. Ja potkaistaan täältä tukijalalla tai jatat sillä. Seuraavaksi sitten. Meillä on tässä rakennettuna rata. Aloitetaan täältä. Kahvakuulaa purjetetaan. Näin. Tonne kiekolle asti. Mä en tiedä, näettekö myös tehdä kiekkoa. Sen jälkeen, kun se on tehty, niin mennään tänne. Kierretään ämpäri. Ja sitten tässä tehdään. Jolla mennään. Nämä kierretään takas 2 kertaa ympäri. Sitten sen jälkeen palloja viedään lopussa niin monta kuin ehditään tänne saaviin. Meidän pitää viedä 1 kerrallaan tekemällä korilla hyppyjä. Ja tän yli pitää hypätä. Mennään kuuleen. Ja tehdään vaikka sillä, että koetaan selvittää koko rata esimerkiksi 3 minuuttia. Mä en tiedä, onko se mitenkään realistinen, mutta lähdetään kokeilemaan. 3 minuuttia teette tai nähdä kelloa, lähtee kahvakuulalta. Mä en tiedä. 3 minuuttia starttaa nyt. Sitten tää pitää mennä 2 kertaa. Vitsi, kun tässä on treenannut pidemmän aikaa. Nyt ei ole niin. Älä jo. Nyt kun ottaa. Kaukaa ei saa mikään, mutta niin mä sanoin, että jos on vikasta, niin kun vie tennispalloa, niin vie sitten määräytyy 1 tennispalloon 1 piste. Tää luistaa on okei. Tennispallo on 1 piste, mä en tiedä kuinka tuolla on, mutta ja sitten lopussa selviää, montako mitä oli. Nyt ei jaksa enää korilla. Sitä minuutti. 1 kerrallaan korilla. Aika.
Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit. Tässä lopussa vielä Boxing Clubin päivitetyt ajat, treeniajat. Viime videossa ne oli vähän virheelliset, tässä sitten nykyiset tulee nyt.